No niin, tervepä terve taas kaikille. Elikkäs, aloittaa tämä meidän Minecraftista tämä multiplayeri. Elikkä ei oikein sanoa monipeliä, sori. On pakko mennä Minecraft-valtakuntiin. Joo, tänään just hetkinen asetukset. Flower 2, kutsu, pilppuri. Kutsu. Jep, eli se on kutsuttu. Ja sitten takaisin ja pelaa. Joo, anteeksi, mä en oikeasti pystynyt tekemään nyt monipeliä. Mä en niinku todellakaan tajua, mitä siinä kuuluu tehdä, mutta nyt vähän jännittää. Mihin synnytään? Tällaiseen. Joo, ihan kiva paikka. Ainakin no niin. Siinä lukee, eli liittyi peliin. Siinä. Ja sitten kierrellaan viestejä toisillemme. Mä oon sitten tosiaankin tällainen tyyppi, kun... Niin. Juu, mutta... Mitli. Joo. Olette sitä talokin tekemään. Juu, mä en nyt oikein tässä videossa paljon puhu, koska ei keksi mistä puhuu ja pitää vähän keskittyä tähän peliin, niin en mä yleensä kun mä pelaan niin puhu mitään. Mutta kuitenkin, puhun nyt. Ja onko teidän mielestä hyvän kuvanlaatu nyt? Jaa. Juu, nää puut ehkä taitaa riittää 17. Mihinkä se yksi tyyppi meni? Täällä. Onks toi? Ei oo omena. Saplinki vaan. Joo, ja mä tuun todellakin sitten puhumaan mikissä jossain kohtaa. Niin. Joo, ja mä voin kertoa nyt niiden pelaajien nimet. Mä tuun tekemään videoita. Mä en muista sen yhden nimeä. Mutta toi Vilppuri, kenen kanssa mä nyt pelaan. Minä. Sunkku, oliko se Sonkku? Sitten joku mun kaveri, en muista sen nimeä. Tai no muista sen nimeä, mutta en Minecraft-nimeä. Mun pitää vaihtaa tätä tyyppiä. Juu, jos tänään tulisi vähän pisempi video. Mulla olikin tarpeeksi, mutta mitä mä hakkaan? Enemmän.